Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. I am Tuija Robbins. Olen Tuija Robbins. And we welcome you to participate into our ASK project. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi osallistumaan tähän ASK-projektiimme. Let us hear few words by DK. Aloitamme muutamalla DK:n viisaudella. This is coming from the book Externalization of the Hierarchy, ja tämä tulee kirjasta Hierarkian ilmaantuminen, from the page 651, sivulta 651. The consequences of attaining a point of balance are very close today. Tänä päivänä tasapainon pisteen seuraamukset ovat hyvin lähellä. Organized evil is not in power, but organized good is still quite ineffective. Organisoitu paha ei ole voimissaan, mutta organisoitu ei myöskään ole silti tehokasta. Largely owing to the failure of the religions of the world to give a true picture of Christ's mission. Suurimmaksi osaksi uskontojen epäonnistumisesta antaa oikea kuva Kristuksen tavoitteista. Therefore the struggle for control is with us now. Ja siitä johtuu tämän päivän kamppailu kontrollista. When we have been going through several countries in our journey, I think there are nearly 70 countries now, we have seen that there is not any single country which would have had easy past. Kun olemme nyt tämän matkan noin 70 maan kanssa kulkeneet, niin huomioimme, että kenenkään historia ei ole ollut helppoa. So not for this country either, eikä tämänkään maan. We talk today about Kazakhstan. Tänä päivänä puhumme Kazakhstanista. It has about 80 million people. Väkiluku on noin 18 miljoonaa. Neighboring countries are Russia, China, Uzbekistan and Kyrgyzstan. Naapurimaita ovat Venäjä, Kiina, Uzbekistan ja Kyrgyzstan. Official language is Kazakh, but it is also Russia. Virallinen kieli on Kazakhin kieli, mutta myös Venäjä pidetään virallisena kielenä. When we think about what is the threat about terrorism, there has not been successful attacks, but there has been several prevented attacks. Kazakhstanissa ei ole löydetty, taikka siellä ei ole varsinaisia terrorismi-iskuja ollut, mutta sitten estettyjä iskuja on ollut. But now the rise of the militant Islamic activity is seeing also here and in this area. Mutta tällainen militanttisen islamilaisuuden nousu on kyllä havaittavissa myös täällä ja sitten ympäristössä. But when we go into the past history, kun nyt tutkailemme mennyttä historiaa, this area has been very famous during the time when the silk was brought into Europe. Silloin kun oli silkin tuonti voimissaan, niin tämä alue oli hyvin yksi niistä alueista, josta tämä silkkitie kulki. So there was this famous Silk Road and also the spices from the east was brought into Europe. Ja myöskin mausteita tuotiin Eurooppaan. But then when we think about even earlier times, it was inhabited by the nomadic tribes. Kun vielä menemme kauemmaksi menneisyyteen,
alue oli paimentolaisheimojen alueena. During the 13th century, the famous Genghis Khan put this area, or this area belonged to Mongolian Empire. 13. vuosisadan aikana kuuluisa Genghis Khan sitten otti tämän alueen valtaansa Mongolian suurvaltaan. There has been after that several smaller groups, all kinds of changes during the several hundred years, kaikenlaisia muutoksia pikkuryhmien taholta tapahtui usean vuosisadan aikana, and then 1800s and until 1900s, Russian Empire included this Kazakhstan under its empire. 1800-luvulla 1900-luvulle asti sitten Kazakhstan on kuulunut Venäjän keisarikuntaan. Then it was belonging to Soviet Union. Sen jälkeen se kuului Neuvostoliittoon. And then 1991, it was the last Soviet Republic to declare independence. Ja Kazakhstan oli viimeinen Neuvostoliiton tasavalloista, joka julistautui itsenäiseksi vuonna 1991. So in that chart we have Cancer rising, Sun in Sagittarius and Moon in Aries. Tässä kartalla meillä on sitten rapu nousussa, aurinko on jousimiehessä ja kuu on oinaassa. So we have like this kind of mother and father energies involved, thinking about this fiery energies of Sagittarius and Aries. Ja jos ajattelemme noita jousimiehen ja oinaan tulisia energioita, ne ovat enemmän tämmöisiä isällisiä, kun sitten taas nousussa on rapu, joka on enemmän äidillinen merkki. What is interesting, let us look first few of these images. Katsotaan vielä ensin muutamaa kuva. This is about the Kazakh language and I think Russia is below. Tässä on kazaksaanin kieltä, kirjoitettua kieltä, ja luulen, että Venäjä on tuo alempi. But then something interesting is that this president Nursultan Nazarbayev on ollut, it has been the president since the independence. Eli tämä presidentti Nursultan Nazarbayev on ollut presidenttinä tuolta vuodesta 1991 vuodesta lähtien. He is anyway claimed to be authoritarian and having very strong control. Häntä syytetään tämmöistä autoritäärisyydestä ja tiukasta kontrollista. Maybe seventh ray is somewhat strong in Kazakhstan. It has very precisely organized guardianship. This is about the Republican Guard. Tässä on tuon tasavallan vartiosto, ja ehkä seitsemäs säde vaikuttaa Kazakhstanissa hyvin paljon. Now we are going to see rather amazing architecture. Nyt näemme hyvin ihmeellistä arkkitehtuuria. These are from the capital city of Astana. Ja nämä kuvat ovat pääkaupungista Astanasta. All of these are indicating very modern, looking even futuristic for me. Nämä kaikki kuvat kertovat hyvin modernista arkkitehtuurista, tämmöistä futurisesta, melkeinpä voisi sanoa. Or somehow bring, anyway, this is bringing the power, this is the oil and gas company building. Tässä on tuo öljy- ja kaasuteollisuuden
rakennukset. But here again it looks a little bit like coming from the space. Nämä kuvat näyttävät ihan kuin tulisi ulkoavaruudesta. And this is another city, Almaty, so they all have millions of people. Näissä kaikissa on miljoonia ihmisiä. This is Karaganda, tämä on Karaganda. And this is the seaport for the Caspian Sea. We see the Caspian Sea behind the city called Aktau. Ja tässä on tällainen kaupunki kuin Aktau, jossa on sitten portti Kaspian merelle. And railway is very common, so instead of the roads, railway is main transportation means. Tuo rautatiet ovat pääasiallisin kulku Kazakstanissa. Nämä suuret alueet, niitä kattaa tiheä rautatieverkosto. And this is the Central Asia and Russian Siberia Railway, so-called Turkestan Siberia Railway. Tämä on Turkestan Siberia junarata. Sikmet, kaupunki Sikmet. And this is from South Kazakhstan, again very amazing architect. Ja nyt hyvin ihme, todellakin suuremmasta arkkitehtuuria, tämä on Etelä-Kazakstania. And then something also, what is quite an achievement, 99% is the literacy rate in Kazakhstan. Kazakstanissa on suuri saavutus, sillä 99% ihmiset ihmisillä on lukutaito. It was even over this 99. There are enormously put emphasis to education. Kazakhstanissa on todella panostettu koulutukseen. It has several secondary schools and several high degree schools. Kazakhstanissa on monia toisen asteen kouluja ja myös korkeamman asteen koulutusta. There has been built recently several special schools, magnet schools, erityisiä kouluja, magneettikouluja, gymnasiums, lyceums, lukioita ja lyseoita, linguistic and technical gymnasiums, kielellisiä ja teknisiä lukioita, universities, yliopistoja, academies, institutes, akateemisia opinahjoja, instituutteja, conservatories, konservatoreita, higher schools, other higher schools and higher colleges sekä muita korkeakouluja ja opistoja. And this is the National University in Astana, very famous. Ja tässä on erittäin kuuluisa Astanassa oleva yliopisto, and it belongs to the top universities in Kazakhstan. Ja tämä on yksi kaikista kuuluisimmista Kazakhstanin yliopistoista. Then something again interesting, that there is this kind of space station, and it has said that all the space programs would have man occupation has been started from here by Soviet Union time. Silloin Venäjän tai Neuvostoliiton aikana kaikki ne avaruuskokeet ja muut, mihinkä liittyi ihmiskokeita tai ihmisen sisällyttämiä näitä raketteja, niin ne kaikki lähetettiin täältä Baikonurin kosmodroomista. This is called Baikonur Cosmodrome. Then also Kazakhstan is famous by its film festival in Astana, and it is especially concentrated upon action films.
Ja Kazakstanissa on tällainen kuuluisa filmifestivaali, joka on erityisesti keskittäytynyt näihin toimintafilmeihin. Then in from Kazakhstan are coming several sport heroes. Ja myös Kazakhstanista tulee monia tällaisia urheilumestareita, especially from winter sports, erityisesti talviurheilulajeista. And of course we can think about that because it is coming from the Kazakhstan is very high country. Ja voimme sen ymmärtää, koska Kazakhstan on tällainen korkealla oleva maa. He is Abai Kuranbauli, Kazakh poet, composer and philosopher, born 1845 until 1904. Tässä on kuuluisa kazakhilainen runoilija, säveltäjä, filosofi Abai Kuranbauli, joka syntyi vuonna 1845 eli 1904 asti. And he is called the one who was enlightening Islam. Hänestä sanotaan, että hän valaisi islamia. So here we will see people, Kazakh people, ja tässä näkyy tätä ihmisrotua. Here we have some Russian Russian touch, tässä on tämmöistä venäläistä kosketusta. And we see that that we have Russian population and also like Turkish based. This is some kind of traditional folk game, kissing game, and the man tries to catch the woman. Tässä on tällainen tyypillinen hevospeli, jossa mies yrittää saada sitten tämän naisen kiinni. And this is the result then, the wedding ceremony in moskeja. Tässä on sitten tämä lopputulos, häät moskeijassa. And this is image from the beginning of 1900s, a traditional Kazakh wedding dress. Ja tällä naishenkilöllä on tyypillinen kazakhlainen hääasu, tämä kun on 1900-luvun alusta. And there we see behind this yurt, which is the traditional tent of Kazakh people. Ja tuolla takana näkyy sitten tuo jurtti, joka on tämä traditionaalinen teltta. This is a family image in the beginning of 1900s as well. Ja tässä on kuva 1900-luvun alusta, myös tämmöinen perhekuva. It's inside the yurt. Ja tämä on jurtin sisällä. Kazakh people are very famous of their eagles. Kazakh, tämä heimo on hyvin kuuluisa näistä kotkistaan. They have this kind of competition, who can control their eagle the best. Ja heillä on tällaisia mestaruusotteluita, kuka pystyy kontrolloimaan parhaiten kotkaansa. And the eagle is also used in hunting. Ja kotkaa käytetään myös metsästykseen. Some of the Kazakh people are still nomads and they have a lot of sheep, which they then shepherd and guard. Kazakh heimolla on myös paljon näitä paimentolaisia, jotka paimentavat sitten lampaitaan, and the main work for the shepherds are to guard their sheep from predators. Ja pääasiallisen tehtävä heidän on sitten vartioida lampaitaan kaikenlaisilta petoeläimiltä.
that is from the lake Chasa Bay, and there we see how popular it is during the summertime. Tässä näemme järvi Chasa Baysta, ja näemme kuinka suosittu tuo ranta on. Then when we think about religion, kun puhumme uskonnosta, Islam is the main religion, 70% people belong to Islam religion, 70% kuuluu Islamin uskontoon. And here is one of the typical mosques. Tässä on yksi tyypillinen moskeja, the color turquoise, tuo turkoosi väri. And then very colorful Orthodox Christian church. Ja sitten hyvin tämmöinen värikäs ortodoksi kristillinen kirkko. And Orthodox Christianity is about 26% of the population. Ja 26% suunnilleen kuuluu sitten kristilliseen uskontokuntaan. Then we are going to have amazing images, because Kazakhstan is the world biggest state, which is not in relationship to sea. We have all kinds of various beautiful landscape in this country, koska Kazakhstan on yksi suuremmista maista, jotka ovat tällaisen maan sisällä niin, ettei ole meren kanssa yhteydessä. Se todellakin on maailman suurin, ja sen takia on erilaisia mahtavia alueita Kazakhstanissa. Horses very important. Hevonen on erittäin tärkeä. And all kinds of, like we have here, the desert and the mountainous areas. On tasankoja ja aavikkoa ja sitten vuoristoa. A very interesting canyon. And also Kazakhstan has many national parks, but they are actually from tourist point of view, and that is some kind of problem there, because there are not good roads, so tourism cannot be, or tourists cannot be transported to these places because of the lack of roads, good roads. Tourismi ei vielä ole päässyt näihin moniin kansallisiin puistoihin, koska tuo tieyhteys on huonoa Kazakhstanissa. There are many interesting shapes of this, what erosion has done. Ja erosio on tehnyt mitä ihmeellisimpiä kuvioita vuoristoon. But it is a huge country. Mutta se on todellakin aivan mielettömän mittava maa. And when one looks at these images, one think about the Alps. Kun katsoo näitä kuvia, tulee Alppien mieleen. And then very historical places, ja hyvin historiallisia paikkoja. Then we have all kinds of wildlife which will survive in the mountains. On kaikenlaisia eläimiä, jotka pystyvät tulemaan toimeen tuolla vuorella. Huge mountain goats, mahtavia vuoristokauriita. And then the snow leopards, ja myös lumileobardeja. And then of course this golden eagle. But then I'm finishing this into this very interesting image. If you were yesterday when we were talking about Costa Rica and their mysterious stones, round stone spheres,
that is also found in Kazakhstan. So what is their relationship? I don't know. It just fascinates me that how I was finding this image, and that yesterday we were talking also about this kind of stones. Ihmeellisesti eilen, jos olitte mukana, niin Kostariikassa on löytynyt tämmöisiä täysin pyöreitä kiviä, ja niinpä löytyy myös Kazakhstanista, mikä oli tämmöinen ihmeellinen yhteensattuma. But then these some problems, even though this looks very advanced country, but again the great problem is corruption. It was, when one think about the Asia, it was one of those most corrupted places in Asia. Then there are continuously remarked that human rights are poor in Kazakhstan. On jatkuvia huomautuksia siitä, että ihmisoikeudet ovat erittäin heikoilla Kazakhstanissa. Suppression of political opposition and religious leaders. Kaikenlainen poliittisten ja uskonnollisten johtajien painostus, if they are in different opinion than the government, jos ne poikkeavat hallituksen suunnasta. Then restrictions of freedom of assembly, speech and religion. Ja myös sitten kokoontumissanan ja uskonnon vapauden rajoitukset. And there are now there was a rising possibility of all kinds of investments in Kazakhstan, but then when the collapse of banking industry 2008 happened, there has been great problems in economic as well. Vuoden 2008 jälkeen, silloin kun oli tuo pankkikriisi, niin myös Kazakhstanista loppui tuo ulkomaiden investoiminen, ja se on tuonut paljon nyt hankaluuksia tälle maalle. So now we were becoming a little bit familiar with Kazakhstan. Ehkä nyt tulimme pikkuisen tutummaksi Kazakhstanin kanssa. The main ideas, I think, are that there are still, even though the country is very developed in industrial sense, but there are great areas where people are still nomads, and this group of people need support. Vaikkakin tämä maa on hyvin teollisesti tai hyvin kehittyneen tuntuinen, niin siitä huolimatta on hyvin monia alueita, jossa sitten on tätä paimentolaisuutta, ja tarvitaan, he tarvitsevat apua ja tukea. So let us start our meditation, ja aloitamme meidän mietiskelymme. By breathing in white light, hengittämällä valkoista valoa, and drawing the light down from our souls. Hengittämällä valoa alas sieluistamme, through our three lower bodies, mental, astral and physical. Hengittämällä valoa kolmen alemman kehomme kautta, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, ja soinnuttamalla om jokaisen kehon kautta. Imagine the Tilvi form another triangle between you as incarnated soul, you as a soul upon the higher mental plane, and with the soul of your country. Muodosta toinen kolmio
sinun inkarnoituneena sieluna ja sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kanssasi sielun kanssa. Visualize a greater triangle between Shambhala hierarchy and humanity. Visualisoi suurempi kolmio Shambhalan hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Align with the planetary head center Shambhala and Sanat Kumara, our father in Shambhala. Virittäydy vertikaalisesti planetaariseen pääkeskukseen Shambhalaan ja isämme Sanat Kumaraan Shambhalassa. And then with the planetary heart center hierarchy, which is the great ashram of Sanat Kumara. Ja planetaariseen pääkeskukseen hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. Align with the three great heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachauhan. Virittäydy nyt kolmeen suureen johtajan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachauhaniin. See seven ashrams in hierarchy, through which the seven divine rays are pouring through. Näe seitsemän hierarkian ashramia, joiden kautta seitsemän jumalallista sädettä laskeutuvat läpi. Reaching planetary throat center, humanity, saavuttaen planetaarisen kurkukeskuksen ihmiskunnan. And the new group of world servers, initiates, disciples, aspirants, women and men of goodwill. Saavuttaen uuden maailman palvelijoiden ryhmän, vihityt oppilaat ja aspirantit, ja hyvän tahdon naiset ja miehet, and the rest of humanity, ja lopun ihmiskunnasta. Align horizontally with our group members who are now meditating together. Virittäydy nyt ryhmämme jäseniin, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. And with your triangle and triangles, and if they are many, see them in rapid sequence. Ja kolmiosi. Ne kolmioihisi ja näen ne, jos niitä on monta nopeassa rytmissä. Stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one, forming strong front of light. Seiso nyt yksiöydyssä Kristuksen henkisessä armeijassa ja muodosta vahva valon rintama.
demanding that the good and the beautiful and the true will manifest on earth. Vaatien hyvän ja kauniin ja toden manifestoitumaan maaplaneetallamme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Respond to the vibrations of the Christ. Vastaa Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future? To the nearing energies of the Lord. Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, jotka kykenevät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, lähestyvään Herramme energioihin? In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kansaihmistesi kanssa, sisartesi ja veljesi, samalla tavoin kuin Kristus, vanhin veljestämme, on sinun kanssasi. Tunne ihmisperhettäsi kohtaan, kärsivää ihmiskuntaa kohtaan, samoin kuin Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. Feel your human family, suffering humanity as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Master D.K. wrote, Mestari D.K. kirjoitti, He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. In the name of the Christ and on behalf of humanity, let us ask help for Kasachan. Kristuksen nimeen ja ihmiskunnan puolesta pyytäkäämme apua Kasachanille. And let us do that in our own words. Ja tehkäämme se omin sanoin.
Let us ask the ray of the soul of Kazakhstan to be strengthened. Pyytäkäämme nyt Kazakhstanin sielun sädettä vahvistumaan. We ask the forces of restoration and the forces of light for aid for Kazakhstan. Me pyydämme Kazakhstanille jälleenrakentamisen ja valon voimien apua. We ask the purpose of the soul of Kazakhstan to be established. Me pyydämme Kazakhstanin sielun tarkoitusta rakentumaan. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. See the Christ, the coming one, in the heart of Kazakhstan. Näe Kristus, hän joka tulee Kazakhstanin sydämessä. See the light of the Christ creating a unified, defending and protective wall of light around Kazakhstan. Näe Kristuksen valon luovan yhdistyneen suojaavan ja vartioivan valoseinämän Kazakhstanin ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Magnetisoiden kaiken hyvän ja torjuen kaiken negatiivisuuden ja pahat teot. See the light of Christ becoming stronger, expanding, merging and blending with the light of the neighboring countries. Näe Kristuksen valon tulevan vahvemmaksi, laajenevan yhdysteen ja sulautuen naapurimaiden valon kanssa. And with the light of the following countries ja seuraavien maiden valon kanssa. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syria, USA, Yhdysvallat, Australia, Australia, Kanada, Kanada, China, Kiina, Brazil, Brasilia, Mexico, Mexico,
Ukraine, Ukraina, Slovakia, India, India, Israel, Israel, Palestine, Palestina, Pakistan, Pakistan, Egypt, Egypti, Afghanistan, Afghanistan, Finland, Suomi, Irak, Irak, Iran, Iran, Mali, Somalia, Serbia, Serbia, Switzerland, Sveitsi, Indonesia, Indonesia, Yemen, Bosnia-Herzegovina, Japan, Japani, Nigeria, Nigeria, New Zealand, Uusi-Seelanti, Estonia, Eesti, European Union, EU, Austria, Itävalta, Thailand, Thaimaa, Tibet, Tibet, South and North Korea, Etelä- ja Pohjois-Korea, Armenia, Armenia, Nepal, Nepali, Jordan, Jordania, Saudi Arabia, Saudi Arabia, Libya, Libya, Vietnam, Lebanon, Lebanon, Hungary, Hungary, Poland, Puola, Tanzania, Tanzania, Portugal, Portugal, Myanmar, Myanmar, Bolivia, Ethiopia, Ethiopia, Cambodia, Albania, Algeria, Algeria, South Africa, Etelä-Afrikan tasavalta, Uganda, and Costa Rica. Let us see the Christ in the heart of every country. Nähkäämme Kristus nyt jokaisen maan sydämessä. And his light continue growing and finally including the whole planet. Ja hänen valonsa vahvistua niin, että se lopulta täyttää koko maaplaneetan. Visualize the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill, and the workers of light. Visualisoi yhteinen ponnistelu hierarkian ja meidän tahotamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon naisten ja miesten ja valotyöntekijöiden taholta. Stand in firmness in the circle of working disciples. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä. Asking help, invoking, demanding, and expressing light stronger every single day, repulsing evil and holding the light of the coming one. Pyytäen apua, kutsuen, vaatien, ilmentäen valoa joka ainoa päivä, hajottaen pahuutta ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. Let us bless Kazakhstan. Siunatkaamme Kazakhstan. And let us bless all the other countries and the United Nations.
ja siunatkaamme kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us now meditate, visualize, and invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3. Thank you.
Our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Kazakhstan. Levätköön Shambhalan rauha Kazakhstanin yllä. Upon all the other countries and upon the United Nations. Ja kaikkien muiden maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Thank you very much, dearest friends, for meditating with us. Kiitos. Kaunis kaikille teille, kun mietiskelitte kanssamme. We will continue tomorrow again at the same time with Kenya. Huomenna tähän samaan aikaan jatkamme sitten Kenian kanssa. So have a wonderful day and night. Namaste now from Finland. Ja kaikille ihanaa, oikein hyvää yötä ja namaste täältä etelästä.